Seuraava puheenvuoro on siellä jo jonossa ja punalipun kanssa tullaan vissiin lavalle, onko näin? Joo, minä olen Arto Viitaniemi Järvenpäästä, seuraillut kunnallispolitiikkaa tässä elämäni varrella jonkunkin aikaa. Minusta on tärkeää, että näyttää väriä. Ensinnäkin haluaisin protestoida jyrkästi niitä toimia, joilla tämä tapahtuma on väen väkisin siirretty tuosta Suomen Pankin edestä keskelle katua, liikennöityä katua. Tämä kertoo hallituksen käsityksistä demokratian suhteen. Ei ole käsitystä siitä. Ei olekaan. Eikä siinä hallituksessa näytä olevan moraalia, siinä ei näytä olevan vastuuntuntoa, siinä ei näytä olevan pätkääkään ihmisyyttä. Asia, josta halusin tässä puhua muutaman sanan, on terveydenhuolto. Sellainen tutkimus on julkaistu, jossa käy ilmi, että Suomessa eliniän odote pienimmän tuloviidenneksen ja suuremman tuloviidenneksen kesken on kasvanut rajusti. Viimeisen 20-30 vuoden aikana 7,5 vuodesta 12,5 vuoteen. Köyhät kuolevat siis näin paljon nuorempana, tai heidän odotetaan kuolevan näin paljon nuorempana. Tai toivotaan. Tämä hallitus viis veisaa tästä faktasta. Se aikoo leikata kunnilta mahdollisuudet järjestää parempaa terveydenhuoltoa. Se ei tikkua ristiin pistä, jotta tämän maan terveyspalvelut saataisiin sivistysvaltion edellyttämälle tasolle. Siksipä ehdotankin, että tästä maasta poistetaan terveyskeskusmaksut kaikista kunnista. Sillä voidaan edes jossain määrin edesauttaa terveystasa-arvon mahdollisuuksien syntymistä tänne. Ja voidaan ehkäistä se, että tämä eriytyvä kehitys, terveysepätasa-arvokehitys voidaan pysäyttää. Se on pysäytettävä nyt, ennen kuin se on myöhäistä. Kiitoksia. Kiitoksia.